Hyvää huomenta. Tässä on nyt kesäkuun alkupäiviä ja nyt täytyy sitten ruveta taimen istuttamiseen. Eli tuohon on pihalle tuotu nyt ei paljon kuin 2 laatikkoa taimia. Sitten tällä kertaa nyt on kyseessä rauduskoivu. En oo ikinä ennen rauduskoivuja istuttanut, mutta nyt tuli tämmönen hyvä kohde, mihinkä sitten voi laittaa, niin ajattelin, että niitä sitten tilaan. Nää ei nyt ollut kalliita, eli tässä oli nyt joku... Siinä on nyt sitten 90 kappaletta laatikossa, eli 180 tainta olisi tän aamun istutusurakka. Mitähän nää nyt sitten tuli maksaa? Katsotaan se tuossa hetken päästä. Hinta oli 35 senttiä kappale ALV0, eli 180 tainta makso 63 € ja siihen sitten ALV lisää. Nääkin koivut on nyt sitten niitä pakkaskoivuja ja no nyt tuo muutaman päivän ollut, eli sieltä nyt on, joka on nää tuonut, niin kiitos sille, että niin aukasit noin päätyt, että ne rupee sieltä sitten sulaa ja katsotaan se vähän. No niin, siinä on nyt sitten, eli tässä on nyt. Ja nyt taimella on pituutta nyt tällä 17 senttiä ja 25 senttiä, niin kokonaismitta. Onhan nää nyt sitten 1-vuotisia. Ja sehän nyt on yksi tärkein asia siinä, että niitä taimi on märkä, niin kun tästä puristi, niin tästä nyt ainakin vettä tuli, että niin ei näitä nyt ainakaan tarvitse kastella, että niin hyvin on kasteltu. Mutta mepäs lähdetään nyt tästä tonne istutustyömaalle ja otetaan sieltä sitten vähän lisää videoa. No niin, sit ollaan täällä istutustyömaalla, eli oikeastaan nyt tästähän nyt näkee, että mistä mettäkone on mennyt ja kaivinkone on täällä käynyt tekemässä laikkuja. Tää ei oo iso alue. Ja toivotaan, että nää 190 tainta sitten tähän riittää. Tää on nyt se sama kohde, mistä otettiin viime syksynä, tehtiin niitä viimeisiä videoita, niin tää on nyt sitten sitä aluetta. Tätä hommaa mä en sitten yleensä tee tällä, eli tää on nyt tämmönen spesiaali tapaus, että kun ollaan nyt taimia istuttamassa, niin sitähän nyt lähettäis sitten laittaa tästä mättääseen sinne tänne ja nyt koitetaankin sitten tehdä sillä, että niin säästetään noita taimia. Eli mulla on tosiaan nyt tossa on nyt pikkusen yli 3 metriä pystykarsimis teleskooppivartta. Ja eli tarkoitus olisi nyt se, että kun tuossa nyt on toi taimi, niin seuraava taimi niin menisi suurin piirtein niin tuonne 4 metrin päähän. Eli tämmöistä ideaalitilaa mä lähtisin nyt heti hakemaan tuolla istuttamisella. Eli näitten, kun tässäkin on nyt 2 koivua, niin näiden välimatka on nyt ehkä 5 metriä, eli niillä on nyt siinä tilaa molemmilla kasvaa. Ja niin kuin tostakin nyt näkee, eli sinne on tullut tonne väliin, on tullut koivuja ja todennäköisesti sieltä löytyy mäntyä ja kuustakin. Eli mulla olisi nyt ideana se, että niin tuo taimikko laitetaan nyt tämmöiseen
harvuuteen ja sitten tonne väleihin sitten tulee mitä sitten tulee. Ja eli ei niitä hukattaisi niitä taimia. Mä en tiedä, onko siinä mitään järkeä, että jos on sitten niinku tossa on nyt tuo iso koivu ja sitten toi pieni koivu, niin tuonhan joutuisi sitten jomman kumman koivun ottaa sitten viimeistään, niin siinä kuitupuu iässä pois, mutta niin kokeillaan nyt tässä tapauksessa niin tämmöiselle niin taimivälille se laittaa. Tämähän nyt on vaan tämmöinen kokeilu. Tässä nyt toi kuivuttaja ala on tää isompi, niin tässähän tämmöisen kokeilun nyt voi tehdä ja ei tuu sitten laitettua haaskuuseen ostotaimia. Luonto todennäköisesti sitten kylvää noin välit. Sitten me voitais tästä ruveta kattoo sitten aina, että minkälaisesta tää sitten ajan myötä kehittyy ja sillain. Tuosta saa nyt vaan jaaritellaan ja jaaritellaan, niin tässä ei ensimmäistäkään tainta saada maahan, niin lopetetaan videon kuvaaminen ja ruvetaan töihin.